mun oma tausta on sen verran, että mä oon entinen sprinttipikaluistelija ja sitten olin Suomessa päävalmentajana 2006-2010 ja sen jälkeen Norjassa sprinttimaajoukkojen valmentajana 2010-13. Sitten olin jääkiekkoon vähän sekaantuneena muutaman vuoden ja nyt on ollut tuossa liitossa konttorirottana sitten muutaman vuoden. Ja en ole kestävyysurheiluekspertti sinänsä, mutta siinä Norjan vuosina tuli aika paljon opittua sitä, kun katsoin vierestä, miten siellä harjoitellaan kestävyyshommaa. Eli pikaluistelu on aika laaja matkavalikoima 500 metristä, joka kestää 33,98 on miesten maanmenetys. Sitten on matkoja paljon ja viimeisenä sitten 10 000 metriä 12,36 vai 12,39 on maanmenetys. Toki aika paljon hiljempaakin mennään, että pikaluistelussa hirveästi vaikuttaa olosuhteet, eli noin Pohjois-Amerikan korkeat hallit, Calgary ja Salt Lake City on ne, missä ne parhaat ajat tulee. Eli Euroopassa voi olla vaikka 35-50 on voitto aika 500 tai minuutti päälle kympillä, että ne menee niin kuin aika isoja on ne erot siinä. Pikaluistelussa ajatellaan yleensä sille, että sprinterit on 500-1500 metriin, eli se 34 sekuntia viiva vajaa 2 minuuttia. Sitten kestävyysurheilijat on sitten 1500 ylöspäin, eli 1500 metriä on se matka, missä sprinterit ja kestävyysluistelijat kohtaa. Ja jonain vuosina voittaa sprinteri ja jonain toisena sitten nylkkäri. Mutta että keskitytään tänään tähän kestävyyslähestymiseen, että niitä tietysti 5000 metriä 603 on maailmanennätys, niin sitä tietysti ei pelkästään nopeusominaisuuksilla enää viedä. Eli luistelijaominaisuudet siellä Norjan vuosina pääsin oppimaan kaikenlaista ja mä käytän aika paljon tässä Norjan materiaalia, niitä ei ole siinä, mitä on jaettu tuonne nettiin, niitä ei ole siinä, kun mulla ei oikein ole ehkä oikeuksia niitä jakaa eteenpäin, mutta tässä ne tulee sieltä vähän dataa. Ja hapenotosta kun lähdetään, niin 75 millimolia vähintään. Svere Lunde Pedersen 19-vuotiaana 83 mitattiin siellä. Niin kuin kaikki tiedetään, niin Norjassa hapenotto mitataan eri lailla kuin Suomessa, eli meillä kun tehdään pitkä pyörätesti, niin se ajetaan kaikki putkeen. Norjassa pistetään pyörätesti niin kesken sen jälkeen, kun anakynnys on mennyt yli. Pidetään muutaman minuutin tauko ja sitten tehdään 30 sekunnin nostoilla. Eli vatit tulee paljon kovemmaksi ja myöskin se hapenotto nousee korkeammalle kuin mitä suomalaisilla testitavoilla. Että se tuossa huomiona. Eli hapenotto pitää olla hyvä. Mielellään sitten se anaerobisen kynnyksen taso, niin wattimäärä sitten siellä on norjalaisten datan mukaan, niin 350 wattia pitäisi olla vähintään anaerobisen kynnyksen wattitaso pyörällä. Ja sitten tietysti prosentuaalinen osuus mahdollisimman korkea. Mä näytän kohta tuosta muutaman datan sitten tarkemmin. Voimaa tarvitaan aika paljon, että semmoinen ehkä pitkä matka luistelu 2 kertaa oma paino syvästä kyykystä on jo semmoinen, että voimaa jaloissa on. Eli meidän tekniikka pyrkii siihen, että jokaisella puristuksella, me ei puhuta potkuista, vaan puristuksista, tuotetaan mahdollisimman hyvä kiihtyvä voima, joka kestää ajallista aika pitkään. Eli laji on hirveän lähellä, vaikka ei uskoisi, niin melontaa. Mä tuossa ennen Lontoon kisoja pääsin tutustumaan pikkasen melontamaajoukkueen toimintaan ja nämä lajit on kuin käsipari, että vaikka elementti tietysti molemmat on vettä, meillä on jäätä ja melonas ei, mutta siis kaikkein läheisin laji, mitä mä oon vielä tähän mennessä keksinyt, niin on pikaluistelu ja melonta. Aika kummallista, mutta näin se menee. Eli voimaa tarvitaan siihen, että saadaan tuotettua hyvä kiihtyvä voima kohtuullisen raskasta vastusta vasten. Sitten tasapaino pitää olla hyvä. Terän paksuus on 1,1 milli, jossain vaiheessa on käytetty 0,9, mutta se on aika kiihkerä. Ja sitten tosiaan se luistimen kenkä on aika matala, se tulee just tuohon kehräsluun päälle. Eli tasapaino ja nilkan tasaus pitää olla tosi hyvä. Keskivartalo pitää olla hyvä, koska koko vartalon paino, mä näytän kohta vähän videoa, pitää olla mukana siinä puristuksessa, siinä saada mahdollisimman tehoksi. Totta kai, kun puhutaan kestävyysurheilusta, niin se taloudellisuus siinä tekniikassa pitää olla hyvä myöskin. Eli työvaihe, lepovaihe, se rentous siinä. Silloin kun sun lihas tekee työtä, se todellakin tekee sitä, ja sitten kun se ei tee, niin se on rento. Ja toisaalta se, että yksi jalka kerrallaan ja pakara tekee hyvää työtä, niin ylävartalon pitää kuitenkin olla rentona siinä. Että siinä ei voi nykiä. Mä näytän pienen videoklipin tuosta, noin pääsitte vähän kärrylle, mistä on kysymys.
Eli pannaan tuosta pyörimään. Eli tässä nyt tulee suora luistelu. Mä panen tämän kohta hidastettuna. Tässä on periaatteessa vauhti on tuommoista 5000 metrin maanmenetysvauhtia. Jos katsotaan, pois tieltä. Eli tästä lähtee nyt suora luistelu, ensimmäinen potkupari. Nyt liuutaan vasemmalla jalalla ja ladataan kaikki se voima. Vartalo lähtee kallistumaan tuonne nyt meistä katsottuna vasemmalle, eli oikealle puolelle. Periaatteessa vartalo pitäisi olla kaikki niin kuin yhdessä paikassa. Eli me tavallaan luistelutekniikka pyrkii siihen, että voimaa siirretään paikasta A paikkaan B ja mahdollisesti ja silleen, että se kaikki voima, massa on ladattu yhteen paikkaan. Sitten se lähdetään siirtämään tuolla puristuksella uuteen paikkaan. Se on se, mihin se niin kuin lähtökohtaisesti menee. Eli voimakas työ, tämä on aika pitkä, 0,2 suurin piirtein voimantuotto on aika pikkasen hitaampi kuin mitä meillä on, mutta silti kuitenkin pitkä. Niin kuin nähdään, niin tässä kaveri liikkuu tuo 4 metriä leveä tuo rata, niin melkein se 4 metriä liikkuu puolelta toiselle tuossa, kun ne tulee. Ja sitten tietysti kaarteessa nyt alkaa vauhdit olla nykyään niin kovia myöskin pitkillä matkoilla. Tuossa on aika kova vastuus tuossa kaarteessa, kun sanoit sitä keskipistettä kohti. Eli tässä tulee tavallaan se, että jos olisi suoraa kaikki, niin se on aika paljon helpompaa, mutta kun kaaret tulee, niin se tulee aika kovat voimat kohtaa sua koko ajan, kun sä menet sitä varsinkin sisäkaaretta. Ja niin kuin nähdään tuosta, vaikka tuosta ensimmäisestä miehestä, niin polvikulma on aika pieni, että se on noin 90 astetta. Että se on niin kuin itsessään se asento on aika raskas. Eli sen takia se, niin kuin taloudellisuuden kannalta se, että on elimistö on mahdollisimman rento, kun ei tarvitse tehdä. Eli nyt jos mä menisin tuohon päälle ja painasin napilla selkään, niin pitäisi romahtaa. Niin just jos jaksaa kannattaa itsensä, mutta sitten pystyy tekemään sen työn silloin, kun tarvii. Eli tämä on se, minkä kanssa me ruvetaan aina tavallaan kamppailemaan, että ei ole pelkästään vaan hapenoton parantamista tai voima, mutta kun ne pitää toimia yhdessä, että se roppaa rento ja tekee niin vähän töitä kuin mahdollista. Ja tietysti teknisillä asioilla koitetaan tehostaa sitä voimantuottoa ja sitä kautta vastapainoista taloudellisuutta. En tiedä, saitteko yhtään kiinni, mutta noin. Voimantuotto, räjähtävyys, maksiminopeus pitää olla aika kova. Eli kukaan ei pysty, jos ajatellaan, että lähtökohtaa 5000 metrin luistelu, meidän toiseksi pisin matka, 6 minuuttia, 6 ja 7 minuutin väliin kestää, niin kukaan ei voi vetää sitä täysiä. Eli se, että saadaan sitä vauhtireserviä sinne. Että maailmanennätystä kun luistellaan, niin se on pikkasen vajaa 29 sekuntia per kierros keskivauhti. Niin kyllä silloin sen kaverin pitää pystyä 26-0 vähintään vetämään 400 metrin kierros. Että siihen tulee riittävästi sitä reserviä. Ja sen takia tavallaan sen tekniikan optimoimi myöskin kovaan vauhtiin ja tehokkuus siinä. Ja sitten voimantuotto, räjähtävyys, teho pitää olla riittävän hyviä, jotta se on mahdollista. Että joillain kestävyysruhilla käy se, että niistä tulee liian hitaita, että ne ei enää kerkeä 5000 metrilläkään mukaan. Se vauhti on kuitenkin niin kova. Maitohapus sietokyky tulee olla kova, koska siinä joudutaan taistelemaan, kun jo äsken sanoin noista kaarteista, että ne on ne aika raskaita, sit kun saat ihan nahat. Niin pitää pystyä sietämään sitä maitohappoa. Sprinttiurheilija on mitattu yli 25 millimolin tasoja, mutta kun puhutaan kestävyysurheilijoista, niin kyllä sinne 20 melkein nousee heilläkin. Ja sitten siinä on se, että kun saat sen millin paksuisen terän päällä ja oot ihan hapoilla, niin se taitotaso, vaikka olet todella väsynyt, pitää olla todella hyvä. Eli sitä kautta, että kun kestät maitohappoa hyvin, niin sä pystyt vielä kontrolloimaan roppaasi. Eli kaikki pystyy luistelemaan, 5000 metriä on 12,5 kierrosta, kaikki pystyy luistelemaan ensimmäiset 4-5 teknisesti hyvin. Mutta mitä tapahtuu sen jälkeen, niin se on sitten eri asia. Eli se pitää pystyä se tekniikka pitämään hallussa, vaikka on ihan puhki. Ja se on niinku tavallaan se tärkein asia siinä. Onko pitkä vai pätkä, ei mitään merkitystä. Olympiavoittajia on 160-senttisiä miehiä ja 2-metrisiä miehiä ja naisia sitten varmaan 150-180, että siinä mielessä helppo laji, että sopii kaikille. Eli ei ole mitään merkitystä. Ehkä semmoinen sprinterin yleistyyppi on lyhyet jalat ja pitkä selkä, mutta niin kuin pitkä matka luistelusta. Hollantilaiset on tietysti, joka on meidän mahtimaan, niin ne on yleensä aika pitkiä, mutta taitaa olla maan tapa vaan, että siellä on aika paljon pitkiä ihmisiä. Mutta löytyy tässä Sverre Lunde Pedersen, josta äsken mainitsin ja mainitsen kohta lisää, niin hän on 177 pitkä. Eli ei mikään pitkä mies norjalainen. Eli sillä ei ole niinkään merkitystä. Isoin asia on se, että pitää oppia luistelemaan. Eli jos ei sitä teknistä
tatsia löydä tai sitä jäätunnetta, melonassa oli pito, niin ei tule yhtään mitään, vaikka olisit mikä eläin, niin siitä ei tule mitään, jos se opi luistelemaan. Jääkiekossa käytettäisiin terän käyttöä, taitoa tai jotain, mutta jos ei sitä tunnetta siihen jäähän löydä, niin silloin sit hommasta ei tule mitään, vaikka olisi miten hyvä fyysisesti. Meillä on, Suomi on ollut tässä, ollaan kuultu Mika Poutalasta ja Pekka Koskelasta ja niin poispäin, niin meillä on ihan hyvä sprinttiosaaminen Suomessa, että ehkä yksi hyvä syy, miksi mäkin täällä on se, että tarvittaisiin meillä kestävyyspuolen linjaa. Viimeinen MM-edustus pitkillä matkoilla meillä vuodelta 2007 vai 2008, että 10 vuoteen yhtään suomalaista ollut MM-kisoissa pikaluistelu kestävyysmatkoa. Sprinttereitä on mitalikannassa joka vuosi. Eli meillä on siinä aika paljon opittavaa. Nämä 3 vuotta Norjassa opetti minua ainakin paljon, ja koen, että on vähän enemmän nykyään annettavaa. Norjassa on se VK-vauhtikestävyys, tai heidän termillään kolmostaso on. Se on ainut, mitä katsotaan, että kuinka paljon on ottanut kolmosta tämän vuoden aikana. Se on siellä mennyt niin kuin ihan äärimmäisyyksiin, ja se on samoin myöskin hiihdossa siellä. Ja siinä on kyllä ihan perä siinä hommassa, mutta en tiedä, onko se mennyt siellä yli vai ei, mutta katsotaan tuosta kohta. Meillä on liitossa rakennettu tämmöinen luistelijan polku, eli koitettaisiin saada rekrytoitua nuoria perheitä ice skating touren tämmöisiä koululaistapahtumia. 40 000 lasta vuodessa liikutetaan sitä kautta lähinnä pikkupaikkakunnilla. Luistelukouluhomma on koitettu saada eteenpäin. Helsingin Seinäjällä toimii todella hyvin nykyään. Sit sitä kautta seuratoimintaa ja sitten alkaa ikäkausimaaottelu meillä 13-17 välillä. Silloin tulee pikkusen jo liitto mukaan toimintaan seuran kanssa yhteistyössä. Ja aikuistoiminta meillä käytännössä on akatemioita ja sitten liiton ohjaamaa toimintaa. Seurojen rooli jää siinä vaiheessa aika pieneksi, vaikkakin totta kai he edustavat edelleen Suomessa seuraa. Et tässä on niinku tavallaan paperilla rakenne, se ei vielä ihan täysin toimi, mutta koitetaan saada sitä eteenpäin. Tässä on, näkee siitä, tässä on mun apuvalmentaja silloin 2010-2013 niin teki tutkimuksen 3 todella lahjakkaasta norjalaisesta luistelijasta. Hän teki väitöskirjaa Norjan johonkin liikuntayliopistoon ja tutki heidän harjoitteluaan 10 ja 19 vuoden välissä. Ja tuossa on 10-13-vuotiaana, niin pojat on harrastanut luistelua, jalkapalloa, käsipalloa, pyöräilyä. Joku on suunnistanut ja joku hiihtänyt ja niin poispäin. 4-7 harjoitusta viikossa, tuntimäärä 7 ja 15 välissä. Eli hirveän monipuolista on ollut pojilla silloin harjoittelu. No sitten 14-17-vuotiaana on tullut jopa vähän yli 10 harjoitusta viikkoa ja sitten se on käytännössä kaikki noin, mitä tässä lukee, pikaluistelu, rullaluistelu, pyörä, voima, kuivaluistelu ja juoksu, niin on käytännössä pikaluisteluohjeisharjoitteita kaikki. Sitten se on heidän kohdallaan tuossa 14 vuoden kohdalla on pojat tehnyt lajivalinnan. Ja tämä Sverre, mikä tuolla on ylimpänä, niin tunne hänen isänsä aika hyvin, niin siellä on käyty aika paljon pitkiä vaelluslenkkejä, joka ei ole varmaan tuossa harjoitusohjelmassa ollut mukana. Eli Norjahan on tämmöinen kestävyysurheilu- ja ulkoilumaa. Ja siellä perheet käy talvella hiihtelemässä, katsoo Holmenkollenin kisoa tai jotain muuta, ja hiihtelee kesällä paljon, kun on noita tuntureita ja vuoria siellä, niin käy paljon kävelee mäille ja telttailee. Se on siellä niin kuin tavallaan kansanperinne, että siellä liikutaan, ja mä en usko, että se on harjoitteluohjelma. Sitten siellä tulee tehtyä todella paljon matalatehosta harjoittelua, joka ei oikeasti ole missään reeniohjelmassa. Että sitä on tehty todella paljon. Et jos miettii niin kuin tavallaan vertaa norjalaista 14-vuotiaista luistelijaa ja suomalaista 14-vuotiaista luistelijaa, niin suomalaisen luistelijan niin ensimmäisen 100 metrin väliaika on todella kova, kun Suomessa tehdään startteja pikkupoikana. Ja Norjassa taas kierretään hirveästi. Se on hirveä ero. Niin kuin ihan nuortenkin sarjassa, kun meillä on tämmöinen ikäkausimaaottelu tosiaan 13 vuodesta eteenpäin, käyty 10 vuosia, Suomi, Ruotsi, Norja, niin aina on se, että norjalaiset on niillä pidemmillä matkoilla hyviä ja suomalaiset on sprinttimatkoilla hyviä. Ja ruotsalaiset ei ole hyviä missään. Et se on ollut se homma ihan niin pitkään kuin mäkin muistan. Eli siellä aloitetaan hyvin nuorena tekemään kestävyyspitoista harjoittelua. Tässä on
poikien testituloksia silloin, kun olivat 19. Eli Sverre 72,5 kiloa ja 83 hapenotto, 319 tämä anaerobisen kynnyksen wattimäärä. Ja Siemen on kans pitkä matkan luistelija ja 343, ja tämä Howard oli silloin, mä valmisin häntä siihen aikaan, ja hän voitti nuorten maailmanmestaruuden 1000 metrillä. Ehkä vähän enempi sprinttityyppi. Oli nyt sprintti myös kakkonen viime vuonna. Ehkä vähän enempi sprinttityyppi, mutta hänelläkin kuitenkin hapenotto 72. Siinä verrokkina muita norjalaisia aikaisempia nimiä. Siellä on kovin anakynnyksen wattitaso 395. Se on aika kova. Tietysti aika painava kaveri, 89 kiloa, mutta se on silti aika kova. Ja hapenotot on sitten 70 ja 78 välissä. Eka merkille pantavaa on toi Sverre ja Siemenin anaerobisen kynnyksen niin kuin prosentuaalinen osuus 92 verrattuna tuohon Howardiin, joka oli vähän enempi sprinttityyppi, niin 86. Se on aika kova, kun tuossa katsottiin niitä Miikankin tasoja, niin nämä on kovia. Niin kuin tässä Sondre pistää, niin korkea VO2 maksimi matalatehoisella harjoittelulla. Siinä on tavoite. Tässä on sitten poikien treenimääri. Tosiaan tämä on, kun pojat oli 18-19 ikäisiä, niin siellä on melkein 900 tuntia Sverre harjoitellut sinä vuonna, ja sitten sprinterikin Howard on 685. Hirvein iso ero ei ole siinä, että kun puhutaan, katsotaan niin kuin noita, miten paljon on ollut aerobista tuossa alemmassa sarakkeessa, niin sprinterilläkin 75,5% suurin piirtein aerobista harjoittelua, vaikka puhutaan matkoista, jotka on maksimissaan 1,50. Eli pikaluistelu on lihaspuolelle niin rankka laji, että aerobista on pakko tehdä hirveästi. Ja myöskin nämä sprinttipikaluistelijat, 500 metrin erikoismiehet, poutelat ja kumppanit tekee aerobista todella paljon. Koska aina joka kerta, kun ne laittaa luistimet jalkaan ja menee jäälle, niin se on kuluttava harjoitus, vaikka tekisi miten hiljaa. Eli sitä aerobista pyörällä, pääosin pyörällä jonkun verran hölkäten, niin pitää tehdä todella paljon, että se elimistö kestää sen rasituksen. Voimaa on tehnyt pitkä matka luistelija ja sprinteri ihan yhtä paljon. Ja ainut tuommoinen merkittävä ero on ehkä toi anaerobisen harjoittelun määrä. Hoovarilla on 3,7 ja noilla muilla on sitten, tai se verrella on 1,3%, että melkoisen vähän. Tästä on nyt siis verellinen PDC, niin 19 V koonti harjoituksista, ja sitten on nyt 23-vuotias, tämä on toissa kauden homma, niin 1104 tuntia. Mutta se, mikä on merkille pantavaa, niin luistelu on vain 174 tuntia, eli 15%, ehkä vähän yli. Ehkä en tiedä yhtään muuta lajia, jos tehdään määrällisesti noin vähän sitä itse lajia. Taas palataan siihen, että se on niin raskasta, että sitä ei voi hirveästi tehdä. 380 wattia 72 kilosella niin on ihan kohtuullinen anaerobisen kynnyksen wattitaso niille, jotka pyöräilystä ymmärtää. Hänen uusi valmentajansa tykkää lepopäivistä vähän enemmän, niin niitä on nyt 54 ollut viime tai sinä vuonna, ja silloin nuorena oli vain 44. Mutta tässä on ihan kovia lukuja. Tuossa vielä tämä on Norjan kestävyyslinjasta katsottu näitä, ja se mikä mulle itselleni silloin särähti korvaan, kun ensimmäistä kertaa katsottiin, niin tämä kolmas tasohan on niin kuin suomalaisittain ala-VK:ta, niin jos haluat kehittää, niin 60-90 minuuttia pitäisi olla tehokas aika harjoituksessa. Ja mä oon tehty, että nämä pojat on tehty luistimillakin. Se on aika kova määrä. Ja aerobista, jos tekee ykköstaso, niin 2,5 tuntia on minimi. Tämä on siis läpi lajirajojen, mistä tämä on tullut. Ja tuossa on vähän tarkemmin. Siinä on nuorille, tämä alahomma on nuorillekin, pitäisi 45 minuuttia tehdä, jos haluaa kehittää. Ja sama homma vähän koottuna pikkusen. Ja mikä on mun mielestä mielenkiintoista, että tämä tauko, kun vetää sen 1,5 tuntia nyt vaikka 4x20 minuuttia, niin se on 5 minuutin tauolla ja taas mennään. Eli hirveän pieniä on ne tauot niissä, miten ne tekee. Mutta on todella tarkkoja, että joka verosta otetaan maitohapot. Ja mieluummin just niin, että se alkaa vähän rauhallisemmin. Ja siinä on tosi tarkkoja, että ei saa lähteä liian kovaa liikkeelle. Tämä on niin huono tämä, että tässä on Norjan treeni, mä näytän mieluummin suomalaisen. Niin tässä on hyvin
perinteinen toukokuun treeniviikko kestävyysluistelijalle. Eli sama ideologia kuin meloilla näytti olevan, että voimaa tehdään joka toinen päivä, maanantai, keskiviikko, perjantai näytti olevan siellä treeniviikoilla. Ihan perusvoimaa, kepillä vähän liikkuvuutta, rinnallevedot, kyykyt ja sitten vatsaa sekaan ja yhden jalan kyykkyä, koska kuitenkin yhden jalalla luistellaan, niin niitä on siinä paljon mukana. Iltapäivällä sitten palauttava pyörä. No tuossa on tuommoinen ihan hyvä 4x20 minuuttia ala VK-pyörällä. Happotavoite 2,5 ja 3,5 millimolin väliin ja tauko 3 minuuttia. Joku natsi on tämmöisiin tehnyt tämän ohjelman, kun on noin pieni tauko. Ja sitten rullat iltapäivällä. Eli tavallaan Kanadassa opittu malli. Tämä on Tuomas Rahnasto treeniohjelma, mä oon tämän tehnyt, mutta Kanadasta löytyi semmoinen uusi malli tuossa, että tehdään, niin kuin, ei tehdä aamupäivällä jotain ja iltapäivällä palauttavaa, vaan tehdään koko päivästä sama asia. Uudenlainen juttu, mä opin sen pari vuotta sitten, niin mä haluttiin sitä vähän kokeilla. Ja toi rullahomma on kanssa niin kuin tavallaan VK-homma, että siinä tulee niin kuin VK-päivä. Sitten on tuommoinen, tämä on niin kuin voimantuotto, mutta käytännössä aika helppo hyppyharjoitus tuo lajiharjoitus tuossa noin. Palauttavaa, sitten pitkä pyörä, taas voimaa perjantaina ja palauttavaa ja sitten on rapuissa vähän aineenvaihduntaa ja pyörä. Et tässä tulee semmoinen 15 tuntia aerobista viikkoon tällä hommalla, siinä on kuitenkin 3 voimantuottoreeniä ja niin poispäin. Tässä olisi tämmöinen niin kuin touko-kesäkuun aika yleinen, on sitten Norjassa tai Suomessa, niin reeniviikko. Puhutaan aikuisurheilijasta, ei ehkä ihan junnusta. No tässä on lokakuulta. Tuo alarivi, älkää välittäkö siitä, se on sprinttereiden ohjelma, mutta lokakuulta tämä on niin kilpailun valmistava kausi. Se, mikä on niin vaikea määritellä pikaluistelussa kilpailun valmistava kausi, kun me ollaan jäällä niin vähän. Et miten se sitten niin määritellään, että onko se kun ruvetaan jäällä olemaan syyslokakuussa vai missä, että siellä on aika paljon kuivareineekin mukana. Tämä nyt on semmoinen jääviikko. Tuossa on sprinttipäivä aamulla, maanantaiaamuna. Tosi hyvä lämmittely ja nopeushommia, eli tässä haetaan 5x100 metriä ja sitten on 500, eli haetaan tosiaan sitä vauhtikapasiteettia myöskin näille pitkän matkan luistelijoille. Helppoa parin tunnin pyörä iltapäivällä, sitten on kevyt voima punttitreeni siinä ja sitten on jäällä kova intervalli 2x800-600 600 palautuksella, eli kestää 45 sekuntia tuo työ ja palautus on ehkä minuutti. Onko siinä vauhtia? Ei. Ja sitten jollain on siellä sitten näillä ihan todella pitkän matkan luistelijoilla on sitten 2x15 minuuttia asennossa. Se on käytännössä aina kolmosta. Ja sitten siellä on joukkueen luisteluharjoitus on keskiviikkona. 3x6 kiekkaa naisilla ja 3x8 miehillä. Ne on aina niin kuin täysillä. Et ne on tosi kovia. Kovi toki siinä pääsee vaihtamaan BC, niin se on sinänsä helppo. Pyörä iltapäivällä, sitten on joku helppo reeni siinä. Kilpailun valmistava ja sitten on treenikisat ja taas intervalli sunnuntaina. Tämä oli hirveän vaikea löytää semmoista järkevää viikkoa sieltä, mitä olisi voinut katsoa. Tässä on MM-kisaviikko. Tuolta oli tuomisena MMHP vai pronssi. Elikkä aina kun on tämmöistä kahden päivän MM-kisat, niin ne on silloin yleisluistelun MM-kilpailut, eli 500 metriä on ensimmäinen matka, sitten 5000 metriä. On niin kuin, ne on ekana päivänä nämä kaksi matkaa, sitten 1500 ja 10 000 on sitten toisena päivänä miehillä. Et se on niin kuin tämä perinteinen 100 vuotta ollut pikaluistelun arvokisahomma. Olympialaista luistellaan matkakohtaisesti, että se on pikkas erilainen homma, mutta moni on sitä mieltä, että tämä pitäisi luopua näistä yhteispistekisoista ja siirtyä pelkästään matkakohtaisiin, mutta vielä se ei ole mennyt niin. Tässä on kuitenkin se, mikä ehkä oli niin kuin norjalaisten malli kisaviikolle, että edellinen viikko voi olla aika kevyt, mutta kisaviikkona pitää reenata. Eli täälläkin on neljä kertaa 5 minuuttia korkea, se on kakkonen, eli melkein ala VK:ta. Lämmitellään maanantaina vähän pyörällä ilmeisesti. Sitten on kiihtyviä kierroksia, tuolla lukee, mennään jopa kisavauhtiin, 3500 tonnin kisavauhtiin. Sitten on tempo ja aina on keskiviikkoisin tempo, jos lauantaina kaksi, että on ihan sama mikä maa ja onko pitkä väliutmatka, niin aina tehdään
tuossa kohtaa jotain kovaa keskiviikkona ja sitten tosiaan vapaapäivää ei ole torstainakaan, vaan siellä on joku tämmöinen liikkuvuusaktivointiharjoitus joko kuivalla tai sitten voi käydä kevyesti jäällä. Sprinterit yleensä lepäät on torstai ja pitkämatkaluistelijat ei. Ja sitten on kisaa valmistava ohjelma. Sielläkin mennään kuitenkin jotain joku minuutti, kaksi sitä 5000 metrin kisavauhtia, kun seuraavan päivän on kisa, että vähän pidetään niitä koneita käynnissä. Tämmöinen, ja sitten on kisa, kaksi kisapäivää siihen päälle. Mutta se, mikä on niinku tärkeää, niin sitä aerobista pitää tosiaan olla riittävästi. Ja se perustuu just nimenomaan siihen, että se luistelu on niin rankkaa, että harva pystyy koskaan menemään sille. Että tässä verrallinen peressä on semmoinen, että se pystyy luistelemaan kevyesti. Ja Sven Kramer on semmoinen, mutta eipä niitä paljon muita ole. Ja sitä aerobista varsinkin pyörällä pitää olla riittävästi, jotta se kokonaisuus kestää. Ja tekniikkaa täytyy seurata tosi tarkkaan jäällä. Eli meillä on aina kaikissa harjoituksissa kaikilla mailla niin videokamera käytössä. Ja se on hieroja homma kuvata kaikki treenit. Ja totta kai valmentaja katsoo sitä myöskin silmällä. Mutta mitä yleensä käydään sitä treenin jälkeen läpi. Ei siihen pitää, koska ekana, jos joku urheilija alkaa väsymään ja muuten, niin se näkyy ekana siinä tekniikassa. Todella helposti. Sitten nämä on ihan perushommat, paino, uni, leposyke, ortostaattiset, check my levelit, verikokeet ja muut. Meidän kansallinen lajiliitto on aika tarkka, ne testaa nämä turheilijat tosi paljon ja sieltä kaikki näkee omat veriarvonsa aika hyvin sitä. Mikä passi se nyt on, sitten veripassi vai mikä se on. Niin sieltä tulee semmoinen kymmenkunta mittausta jollekin poutalallekin vuodessa. Plus meillä on sitten omat tietysti, katsotaan noita aina. Niin näillä me koitetaan seurata asioita. Ja tietysti se on ihan hyvä se, kun katsoo urheilijaa silmiin, että mitä sulla menee, niin sitäkin yleensä oppii aika paljon, jos tuntee kaveri. Optimaalinen harjoitusympäristö. No kesällä tarvitaan pyöräilymaastoa niin tasasta kuin mäkistä, eli noita ala-VK-vetoja on paljon kivempi vetää ylämäkeen, kun siinä on se vastus, koska se lihastyö tarvitaan kuitenkin meidän lajissa, niin se on sitten pyörälläkin hyvä mennä. Että mielellään Alppien juuressa, jos löytyy sitten pöytää, että voi ajaa pyörälenkkiä ja sitten löytyy mäkeäkin. Punttisali tarvitaan, urheilukenttä, joku juoksumaasto. Ei periaatteessa sen ihmeempää. Sitten jos puhutaan jääharjoittelusta, niin halli, jos on tasainen lämpötila plus 15 aina. Siinä keskellä mielellään yksi tai kaksi jääkiekkokaukalla, että voi harjoittaa short trackia, se on hyvää tekniikkatreeniä. Ja sitten just siinä mukana sitten juoksurata ympärillä ja punttisalit ja systeemit. Hieroja pitää olla aina paikalla, joka kuvaa ne harjoitukset. Valmentaja pitää olla aina paikalla. Sitten mielellään siinä se tukiverkosto, muu lääkärit, ravitsemukset, muut, mitä voi olla. Niin ne mielellään siihen mukaan kanssa. Me julkaistaan lokakuussa yksi pieni hallihanke, niin ehkä semmoinen saadaan Suomeen jonain päivänä. Urheilijan terveydenseuranta meidän systeemissä, niin paljon on varmasti parannettavaa ja ei meillä käytännössä nuoriin ole juurikaan mitään kontaktia. Se on sitten kouluterveydenhuolto ja mitä on kullakin, jonkun äidin kaveri on lääkäri tai muuta, niin sitä kautta se menee. Nuorten maajoukkuessa ja sitten näillä kahdella paikkakunnalla Helsinki, Seinäjoki, missä meillä on akatemiat, niin siellä kun rupeaa menemään lukioikään, niin me saadaan pikkasen niistä kiinni ja sen akatemiajärjestelmän kautta saadaan vähän seurattua terveydenhoitoa. Mutta sitten kun päästään aikuisten maajoukkueeseen, niin kyllä sitten on aika hyvin, että kaikki löytyy yhdellä puhelinsoitolla, mitä ikinä tarviikaan. Me ei olla hirveän, me tavallaan reagoidaan tarpeiden mukaan sitten, jos on jotain ongelmaa ja totta kai terveystarkastukset tehdään ja niin poispäin, mutta ei nyt ole semmoisia fanatikkoja, että käydään aina lääkärillä katsoa, että onko kaikki hyvin, vaan jos tuntuu, niin sitten hoidetaan. Kuten tuossa Norjan mallista nähtiin, niin monipuolinen lajivalikoima nuorena tuo hyviä valmiuksia. Ja siitä julkaistiin nyt vissiin vuosi sitten joku tutkimus, että nämä olympiamitalistit ja muut, niin ne on yleensä tullut monista eri lajeja, tai on niin kuin laaja lajivalikoima nuorena. Ja ei niinkään, että ne olisi parempia urheilijoita, mutta se kai se vamma-alttius on pienempi, kun sitten kun sitä omaa lajia rupeaa tekemään, niin ihan järkeenkäyvää hommaa. Me koettiin, tai on koetettu tässä omassa lajitossa, kun meillähän on siis rullaluistelu, pikaluistelu, short track ja vielä roller derby on meidän lajiliiton lajeja. Me on tämmöistä multiskeitti-lähestymiskulmaa koetettu ajaa nyt sisään pikkuhiljaa, se ei käänny ihan heti.
Mutta tavallaan se, että jos joku nuori tyttö tai poika tulee johonkin meidän neljästä lajista, ja tavallaan hänelle oikein sovet sitten kaikkiin neljään lajiin, että saisi monipuolista hommaa. Ja siihen on niin kuin mietitty sitten, että omalla lailla voisi käydä hokkarilla joku vähän nopeushommi tekee ja sitten vähän luisteluhiihtoa vielä pikkasen päälle, niin saisi aika monipuolisen harjoittelutaustan. Niitähän pystyy tekemään paljon omatoimisestikin, nyt puhutaan nimenomaan nuorista. Että saisi sen monipuolisen lajivalikoiman. Niin käytännössä se on niin kuin kaikille muillakin suomalaisille, niin jääkiekko, jalkapallo, yleisurheilu, salibändi, niitähän ne porukka harrastaa nuorena ja sitten jollain nyt sattuu olemaan pyöräily tai rullaluistelu sinne laina myöskin, mistä nämä meidän nuoret tulee. Ja lajivalinnat on sitten, norjalaisilla oli 14-vuotiaana, mutta mä toivoisin, että menisi 15 ainakin, että ennen kuin valitaan se ykköslaji, että olisi riittävän monipuolistellut se harjoittelu sitten nuoruusvaiheessa. Kiitos. Siinä on Mika Poutala, toivottavasti saa mitalin helmikuussa. Ei kyllä todennäköisesti pitkiltä matkoilta, mutta joltain lyhyemmältä.